Nyt on tallennus päällä. Ei muuta kuin tervetuloa tänne Oulun yliopiston, avoimen yliopiston digitaalinen media opetuksessa oppimisessa, vai onko se oppimisessa ja opetuksessa tuo kurssin nimi. Minunhan se pitäisi tietää, kun on kasvatustieteen tiedekunnan opetussuunnitelmaan tämän kurssin nimen piirtänyt. Eli olen Jari Laru ja toimin tuolla päivätyökseni tuolla kasvatustieteen meidän Oulun yliopistossa teknologian oppimisen ja opettamisen yliopiston lehtorina. Ja vastuulla on aika lailla kaikki lastentarhaopettajan koulutuksesta, eli esiopetushommin tähtävien opiskelijoiden kursseista ja opettajien vapaa-valintaisiin kursseihin ja kaikesta siltä väliltä. Sitten toimin myös Oulun yliopiston tietoviestinnän käytön kehittämistyöryhmän puheenjohtajana. Tavoitteena saada pikkusen tuotua nykyaikaan tätä skeneä. Ja tämä kurssi, jota te olette tässä avoimen yliopiston kurssilla, niin tämähän perustuu vastaavan nimiseen tiedekunnan päiväopetuksessa olevaan kurssiin. Se, miksi mä vedän tätä nyt näin loppukeväästä tätä vaikka voisi hiljalleen kesän viettoon, niin on se, että mä koen myös tärkeän tämän jonkinlaisen täydennyskoulutustehtävän ja yleissivistävän tehtävän, että teillä osa siellä todennäköisesti on opettajia, osa on opettajaksi havia, on eri ala-ammattilaisia ja osa on muuten vaan täällä kurssilla, kunhan tämä hinnankirjossa ole 20 € maksaa, niin voisi sanoa, että aika hyvä kauppa jopa. Tämä erittäin tärkeäksi, että aina kun avoimesta kysytään, että lähdette vetämään kurssia, niin ilman muuta ole remmissä, niin sanottu. Eli tämä on tärkeä juttu. Mä tuossa tabletista monitoroin tätä, niin se nyt tietenkin näyttää tämän Connectin, kun minulla on tähän Connectin desktopia ja tabletista voi tarkkailla, että mitä sitä ulospäin lähtee. Mutta vielä tässä pikkusen silloin se tapa tittelis hyödynnetään se
Tästä löytyykö naksauttaa SlideShareissa tuohon muistatko nyt? Vähän jyvällettä. Avaus. Hyvinkin tutkimushankkeet. Tämmöisellä ihan viime pikkusen koputellut, niin liumit on näitä että opetellaan digitaalisen median peruskäsitteitä, tekijäoikeuksia, digitaalista käsikirjoittamista ja tuottamista, uutta teknologiaa Dimen tuotannossa, äänen, kuvan, videon käsittely, animaatiot ja sarjakuvan tekemistä. Ja niin kuin teistä varmaan osa on tietoinen, niin tämähän kenttä kulkee niin kauheata vauhtia, että ei tuo meidän opetussuunnitelma pysynyt lainkaan perässä, niin tämänkin kurssin puitteissa tämä opetussuunnitelma on vähemmän suuntaa antava, että sitten varsinaiset sisällöt, jotka saattaa olla pikkusen eri. Taholla. Mutta ennen kuin lähden rullaamaan tuosta, että mistä tässä voisi olla kysymys, niin mä lähtisin liikkeelle kuitenkin siitä, että kun te olette siellä langan toisessa päässä ja sitten osa siellä tallenteen äärellä, niin olisin kysyä, että mitä te itse odotatte tältä kurssilta saavanne, niin katsotaan sitten pikkusen kummallista kurssidesignia, että mitä on vähän niin kuin varannut teidän varalta. Eli otan tuohon jaetun whiteboardin, mä kirjoitan siihen kysymyksen, että mitä sinä odotat tältä kurssilta? Noin, ja muutetaan vähän tuosta fonttikokoa, vaikka 36 laitetaan tuosta. Sitten se siirtyy. No, tämmönen kysymys pamautetaan tuohon. Miksi sä olet ilmoittautunut teille kurssille? Minkä ihmeen takia? Koska sitä nyt muutakin tekemistä kuin tämmöiselle kurssille tulla kikkailemaan. 20 on valtava iso raha, jos kysytään tuolta olohuoneessa olevalta meidän 7-vuotiaalta, niin hänellehän se on unelmien täyttymys, kun saa 20 euroa kouraan. Niin miksi pistät 20 kiinni tämmöisen? Sari siellä sanoi ja Ella, että on pakollinen kurssi. Joo, tehän olitte syksyllä siellä tieto- ja viestintätekniikan pedagogisena työvälinekurssilla, aivan, tunnistankin teidän. Se on vähän niin kuin vetää jotakin vesoa, niin kerran kysyi yhdessä vesokoulutuksessa opettaja porukalta, että mitä te haluaisitte kuulla, että mä voin lennosta vääntää tämän
vaikka minkälaiseen muottiin tämän meikäläisen setin. Siellä yksi viittasi, että no onpa mukavaa, kun sieltä tulee kantaa. Sanoi se opettaja, että milloin on ruoka? Se oli ihan semmoinen, että jaaha. Mutta joo. Eli täällä L Karppi Twitteristä tuttu näyttää olevankin L Karppi tuolla sopivasti, niin ei hengailla netissä keksiä ratasta uudelleen, niin toivoo, että oikopolkuja onneen löytyisi. Mutta mä toivon, että niitä löytyy. Viime keväänä, kun meillä oli tämä sama kurssi pyörähti, niin mä silloin kokeilin eka kertaa tämmöistä pelillistettyä toteutusta ja pisteytin sitten kaiken risurasahuksenkin, mitä löytyy. Ja se sai aikaa sen, että ensin tuolla kurssin Facebook-ryhmässä, niin syntyi aika hyviä keskusteluketjuja. Siinä oli sopiva kombinaatio kenttäkokemusta, sopiva kombinaatio tuoreutta, semmoista uutta hommaa. Ja tuli hyviä porinoita sekä Facebookissa että kurssin silloisessa tuossa Edmodo-ympäristössä. Nyt ollaan kiepsahettu tänne Eliademy, joka on suomalainen väline, ja siellä on sitten vähän erilainen pelillistämistaktiikka, millä mä koitan saada teitä piiskattua tekemään siellä kotimökissänne juttuja yksin ja yhdessä, että aika haasteellista aina näillä verkkokursseilla, että joskus osuu valtasuoneen ja joskus sitten on vähän nihkeämpää, mutta mä luulen, että on löytynyt semmoinen sopivan tarkka ja karkea tästä välineestä, millä teidän suorituksia sitten sparrataan eteenpäin. Okei. Pelataanpa vielä tuonne L Karpin tienoille, niin täällä on pakollista väkiä ja ideota vieraiden kielten opetukseen. Se on mielenkiintoinen että jos joku hakee alakohtaisia vinkkejä vaikkapa teknisten töiden tekemiseen Dime-jutulla tai vieraasin kieliä ja muihin, niin se soveltamisen rajapinta löytyy siitä aika ovelalla tavalla siitä että kun ymmärtää mitä välineitä on, sitten ymmärtää, että miten se teoreettisena konstruktiona toimii ja sitten vielä osaa sen soveltaa ja suunnitella, niin sieltä se jotenkin löytyy se eksakta ja knoppikonsteja. Mä sanoisin, että niitä on olemassa, mutta vain häilyvän äärimmäisen lyhyen ajanjakson ajan. Eli joku mikä tuolla Facerisata Twitterissä lentää, niin se on niin kuin kovalla maalla vain hyvin pienen kiiperryksen ajan se homma. Ja sitten täällä Scratch-ohjelmointia ja pelien hyödyntämistä opetusta. Yksi teema on tuo Scratch-ohjelmointi ja sitten pelit on toinen, että mä koitan viritellä meille nyt palvelimen, johon asennan tuo Minecraft Edu jutu sillä lailla, että pääsette halukkaat pelaamaan tuo Minecraft Edu tutoriaalin läpi ja saatte vähän rääpyä siitä, että mistä siinä on oikein kysymys sitten siinä hommassa. Ja jos on kokeneita craftaajia, niin sitten teistä tulee oivallinen resurssi sitten vastaamaan kysymyksiin, mitä nousee siinä prosessissa sitten muilta. Ja Scratchit ja Scratch Juniorit ja Rocketit ja muut, niin niihin rakentelee sellaista pientä pakettia. Tämä osallistujien joukossahan meillä on tämä Rocket-ohjelmointikielen, niin raketti, mikä se on, niin ihan tämä Suomen pioneerihenkilö, joka perusti koodauskouluun, kunhan se nyt oli se Facebook-ryhmän nimi, niin näytti olevan tuossa osallistujaluettelossa, niin sieltä saattaa tulla hyviäkin pointtereita sitten porinoihin. Ja sitten täällä odotan saavani ideoita ja keinoja käyttää sekä hyödyntää teknisiä vimpaimia oppilaitteni kanssa. Sehän on ilman muuta niin
yleensä mitä olen huomannut näissä kursseilla, varsinkin viime keväänä tällä samalla kurssilla, niin toki tuli niitä yksittäisiä välineitä ja sovelluksia, mutta aika monella tuli se kurssidesignista tuli jotakin syttyjä. Mä voisin tehdä tällä lailla omienkin opiskelijoiden kanssa. Ja näin. Eli se voi olla niin vähän monitahoinen se mitä sitä saati irti. Joo, tässä on hyvä tuo Päivis Värdin ajatus, että suunnittelee kurssin toteutusta työryhmän kanssa. Ja täällä voi testata ideoita, siis saada vertauspalautetta toisilta osallistujilta. Se onkin hyvä ajatus. Mulla on tuolla noissa osaamisleimoissa tai mitä patcheja ne nyt on, merkkejä, niin siellä on semmoinen kurssiprojekti tai semmoinen opetuksen tai suunnitteluprojekti, joka tuohon natsaa aika hyvin, että sen sitten alistaa kommenteille ja muille, niin aina parempi. Ohjelmoni alakeet, idea kiinnostaa, joo, ja sarjakuvaa ja joo, näitä mitä täällä näitä on näitä, Tiinahan siellä sanoo, kamalaa, olet täällä kytiksellä, hyvä. Meillä on tosiaan täällä yläkouluohjelmointiguru tällä kurssilla, että siinä vähän niin kuin hengailee täällä meidän kanssa, että pystyykö sitä noin suurille staroille muuta sanomaan kuin sitä aaltoja. Viime keväänä taisi olla Anne Rongas täällä kurssilla, joka on kanssa näitä somepioneereja, ja se onkin vähän jänskätty, että no mitähän jännää sitä keksii, kun Anne täällä touhuilee, mutta Annesta tuli valtavan hyvää keskusteluttajaa tuonne kurssin näihin eri foorumeihin ja muihin. Ja aika niin kuin mahtavasti räpsähti siitä. Mm, joo, että ei vaan kivana mausteena, vaikka se hommat. Yhdet opeopiskelijat sanoo, nyt ei viime syksynä ole täydeltävänä syksynä, niin oman työnsä yhteydessä, että tekniikkaa voisi ajatella tietoviestekniikkaa semmoisena hippurimyllytyyppisenä, että toiset maustaa voimakkaammin ja toiset lievemmin, mutta kukaan ei halua syödä maustamatonta pihviä. Tällä analogialla, kun on liikkunut, niin se on aika hyvin saanut kumitettua pois sen ajatuksen ainakin tuoreiden opettajapiskelijöiden mielestä, että tekniikka ei tarvita mihinkään. Vaan toiset maustaa voimakkaasti ja toiset niin. No niin, Tiina on opiskelunsa paremmaksi opettajaksi, aivan, ja se on totta. Niin vertauskorina ja sparraaminen ja muu, niin se on kaikille eduksi. Meillä opetusalan ihmisillä tahtoo aika usein olla se harha, että me vedämme sen oven perässämme kiinni ja haluamme suunnitella jonkun opetuskokonaisuuden itse. Itselläkin on vähän sitä vikkaa ollut, että on vähän mustasukkainen, kun toinen tulee hämmentämään siihen tontille, mutta kyllä nyt kun esimerkiksi näitä osaamisleimoja tai mitä merkkejä ne on, niin ollaan ottamassa käyttöön meillä tiedekunnassa ja myös tällä kurssilla, niin on ollut suurta riemua tehdä yhteistyössä muiden kanssa vähän miettiä, että mitäs kummalla voisi olla. Mutta toistaiseksi tällä kurssilla nyt, mikä täällä avoimessa on, niin on itse vaan opettajana, mutta ehkä tulevaisuudessa meitä voi olla muita. Mutta odotuksia on tässä nyt kerätty ja kerjätty, niin napsautan tuon tuosta kiinni ja mennään kuikuilemaan pikkusen sitä kurssiympäristöä. Eli tämä tosiaan niin on tämä yhteenveto, jossa nyt aika lailla, tässä ilmoittaudut täällä toukokuun loppuun. Joo, tänään kysyin tuolta avoimesta yliopistosta, tai sieltä pikemmin soitettiin, että herra, jo tätä Eliademyä nyt avannut opiskelijoille niitä lankoja pitkin avoimeen yliopistoon ovat yhteydessä, niin ja samalla kysyi, että voisiko ilmoittautuminen olla auki vaikka toukokuun loppuun saakka. Sanoin, että kyllä voi olla, jos se vaan sulle passaa.
niin se on nyt miettiä, että ne vielä voi jälläkin ilmoittaa näitä tullut. Toinen semmoinen metriikka, mikä varmasti kiinnostaa, niin se näkyy parhaiten. Se on aika väliä. Eli teillä päättyy opinto-oikeus Oulun yliopiston avoimessa yliopistossa 31.8. Ja jos jollakin on aivan maailmanloppu, että kerta kaikkiaan niin kuin aivan järjettömän kiire on kesällä kaiken maailman jatsijuhlilla olla möllöttää ja ei kerkiä mitenkään tekemään näitä kurssisuorituksia, niin sitten voi anoa jatkoaika. Mutta se varsinainen defaulttitaso on se, että te teette tässä mielellään kesäkuun alkupuolella nämä valmiiksi ja lyödään leimat papereihin ja näin pois. Mutta tarvittaessa voi käyttää myös kesään tähän hommaan. Nyt on tämmöinen aikaraami, että syksyyn mennessä kun saatte homma pakettiin, niin sillä selvä. Ja tästähän te nyt näette samalla pikkusen tätä taustajärjestelmää, eli asetukset täppähän teillä ei Edmodon käyttäjinä normaalisti näy. Täältä mä voin valita, että tämä on aikataulutettu. Jos tämä olisi tämmöinen, että tämä on milloin tahansa käy tekemässä, niin mä laittaisin omaa ehtoinen. Tai sitten kun tämä ohi, niin voi laitan tuosta suoritettu. Sitten täällä oli on invited students oli mulla päällä. Täällä kun te koulutte, kun koput lähtevät eliötemiin, mutta nyt mä laitan tänne for free, eli tänne voi kuka tahansa nyt kirjautua tänne kurssille ja aivan täysin ulkopuoliseksi voivat tulla tänne kuikuilemaan, mutta he eivät vaan saa sitten noita osaamisleimoja. Eli nämä badget mä tuun myyntämään osallistujaluettelon perusteella, ketkä on ilmoittautunut tänne, niin tarkistaa sen, että on kurssi maksun maksanut ja sitten saa 20 eurolla saa läjää erilaisia hassuja leimoja jahtomanekin sisään tehdä. No niin, eipä sen kummemmin ole tuolla konehuoneen puolella, vaan mennään tuonne kuvaukseen ja joku Facebookissa, että no mitä kykyjä ja ominaisuuksia tälle kurssille tarvitaan, niin vastaus on se, että ei tarvita yhtään mitään. Sun täytyy osata käyttää Googlea, sun täytyy olla hyvin perustason osaamista somepalveluista, eli sä osaat mennä YouTubeen etsimään videoita, osaat käyttää Facebookia, mielellään Instagramia, Twitteriä, näin ei ole välttämättömiä. Ennen kaikkea sä osaat kysyä, jos sulla on ongelma, ja pystyt hyödyntämään vertaasias apuna. Ja sitten tuohon viivalle voit laittaa ihan mitä vaan, ja sitten sulla on halu ylittää itsesi. Meikäläisellä on semmoinen tyyli tehdä näitä kursseja sekä avoimessa että niin sanotussa päiväopetuksessa. Mä teen aina, käytännössä melkein aina, jos ei ole aivan järjetön kiire, niin teen uuden kurssidesignin ja aika ei ole instaa pakko ottaa vastauksena tuohon kysymykseen, mikä tuli, ei missään tapauksessa. Mitään ei ole pakko ottaa. Eli tämä on hyvin fleksiibeli tämä. Te huomaamaan. Eli sulla ei ole pakko muuta kuin syntyä ja kuolla tällä kurssilla. Tai no siis osallistua ja tehdä ne tehtävät, mutta niin kuin, mitään en pakota. Eli tässä ei ole semmoista kiinteää struktuuria, vaan tässä on pikemmin semmoinen aika ovela tapa, miten palkittaa siitä, että teette joitakin tehtäviä, mitä te haluatte tehdä. Okei, mutta tärkeintä on se, että sä haluat kiivetä lipputangon nokkaa ja tähystää sieltä horisonttiin. Ja tavoitteet on että ymmärrät perusopetuksen perusteet, on 2014 ja 2016 laaja-alaisten taitojen merkityksen ja vaikutukset. En ehtinyt tähän päivään tehdä semmoista ristiintaulukointia, mutta minulla on aika ovella ajatus siitä, miten nuo perusopetuksen perusteet ja laaja-alaiset taidot, sovellukset ja sitten nämä miten menee niin kuin matriisityyppisesti ristiin ja sinne vasta piirrellä. Erillisenä videona tai sitten seuraavassa webinaarissa pamautan teille ja aion tehdä siitä pienen tehtäväohjeistuksenkin tuonne soveltuviin teille. Mutta anyway, eli tunnistaa ihan peruskäsitteitä ja sitten tekijäoikeudet on hyvin merkittävässä roolissa. Ääni välillä epäselvä. Okei, mulla ei ole mikrofoniakkaan tässä, mutta minäpä käyn säätämässä. Ei mulla ole
ja mulla on Mac. Mä saan tätä voimakkuutta. Adjust volume. Mä pistän tuosta tuon muteemaisuus. Nuun. Pistää ihan pois päältä, niin varmaan. Kuuluuko nyt? Se on perinteinen ongelma meikäläisen näissä verkkohöpinöissä, että mulla on varmaan semmoinen puhetyyli, että näissä joku ääniaktivointi tai pätkiminen tai muu katkominen niin aiheuttaa semmoista klippingiä, että se on epäselvää. Yritän artikuloida selvästi. No niin, kokeillaanpa uudelleen, niin mennäänpä tuonne noin. Eli mitä täällä tehdään, niin se voi olla musiikkiin liittyvää, se voi olla sarja, se voi olla animaatio, se voi olla elokuva, se voi olla koodaamista, se voi olla koodaamista. Tämähän mun pitää poistamaan toteutustapaa tästä, koska se ei jää välttämättä niinkään paikkaa. Toteutustapa on tuolla muualla kuvattu nyt paljon huolellisesti. No, oppimisympäristö, mitä täällä käytetään, niin Eliademy, eli olet tässä. Eliademyhän on kiva paikka siinä, että tämä Moodlen forkki, jos joku teistä käyttää Moodlea opetuksessa, melko lailla täysin Moodle yhteensopiva. Tässä on vaan uuden tyyppinen Moodlen päällä. Kaikki muuten nämä kurssit, että oppimisaisiot, näitä pieniä tingeltangeleita, niin niitä pystyy tänne matskuna sekkaan. Ja tänne pystyy ylipäätään tuomaan aika hyvin erilaisia pienentävää palasia ja upottamaan niin videoita tuonne sekkaan. Sitä voi jossakin vaiheessa demonstroida. Sitten tämä selkeä, että mä itse tykkään hyvin paljon tästä Eliademystä. Toki myös tuolla Optimassakin, mutta ehkä parempi näin. Sitten YouTube on siinä mielessä käytössä, että toisaalta mä käyn sinne eri sovellushan liittyviä ohjevideoita, koska vasta ei kannata keksiä uudelleen. YouTube on ihan täpö täynnä kaikkia videoita, jotka kertoo, miten jotakin käy. Mä pikkusen koostan niitä tuonne kanavalle soittolistoiksi. Ja toisaalta sitten niiltä osin haluatte jakaa omia sisältöjä, niin suostutte siihen, että on YouTubessa esimerkiksi jaettavana, riippuen tehtävästä, niin mä voin koostaa niistä soittolistoja tänne kurssin kanavalle. Ihan referenssiksi. Tämmöistäpä tehdään. On niin kuin kaksiulotteinen tuo paikka. Sitten tämä Facebook, niin kiitos allekirjoittaneen ja Facebookin yhteispelin, niin valitsin vuosiluvun tuohon Dime-kurssille viime vuonna ja en halua siitä luopua tuosta niin kurssista ja osoitetta. Ei voi muuttaa, niin se on nyt sitten tämä Dime 2014. Anyway, jos ei nimi miestä pahenna, niin ei mies nimiä jätä. Sitten Twitteri. Tämä Dime 2015 hashtagillä, niin voidaan sitten kytkeä yhteen porinat, mitä liittyy tähän kurssitoteutukseen. Instassa sama homma, niin jos rohkenee käyttää kurssin puitteissa, niin Dime 2015. Ja sitten näitä on vaikka mitä kuratointi ynnä muita härpäkkeitä, mistä kohta kerron, mitä kanoita siellä on, niin aina kun on mahdollisuus laittaa metatietoja Dime 2015 tagiksi tai kategoriaksi tai miksi vielä luokitteluksi, niin käyttäkää sitä. Esimerkiksi jos Dime-ryhmässä avaatte keskustelun, niin laittakaa aina sekä hashtagin Dime2, mutta myös hashtagin mihin aihe liittyy, vaikka apua tai näin pois. Eli hashtagilla kannattaa kuvailla mahdollisuuden. Hashtagit muodostaa sitten
näissä palveluissa myös hakutavaan. Eli ne kytkevät tosiaankin eri päivitykset. No tuossa nyt on pääväline. Sitten on tämmöinen juttu kuin aihepiiri. Ja näillä ajankohtaisilla aihepiirillähän mä tarkoitan nyt tässä kurssin puolesta, niin tarkoitan ihan niin sanottuja luentoteemoja. Tässä webinaarissahan mä voisin luennoida luennoimasta päästyä niin, että mä teille tankkaan sillä. Mediakasvatuksesta, oppiuudistuksesta tai teorioista oppiuudistuksen taustalla, first century skillsistä ja muista. Sen sijaan, että mä koetaisin tiivistää jotakin hyvinkin niin karkealla tasolla yhteen, niin mä oon tehnyt tämmöisen kohdan kuin ajankohtaiset aiheet, jossa viimeinen aihepiiri on semmoinen, jonka te saatte keksiä itse. Ja jokaisesta aihe on soittolista. Esimerkiksi tämä Popsi 2016, niin opetushallituksen video on kasannut listaksi. Sitten siihen soittolistaan liittyvä tämmöinen jaettu muistio, joka on avasen, niin se on täällä Google Driveissa niin on tämmöinen on luentopäiväkirja, tässä vasta muutin tänään tuon luennon pois, koska se ei ole luento. Tämä vielä se täältä siivon. Kuitenkin, että sä kirjaudut Google-tunnuksen avulla, ja jollei sinulla ole Google-tiliä, niin mä voin luoda semmoisen, kun mulla on, kun tässä näkyy, niin mulla on Cafe Education Oulu.fi tämä osa, niin mulla on tämmöinen niin sanottu mahdollisuus luoda kurssiajaksi Google-tiliä, joka voi sitten hävittää kurssin päivä. Eli ei tarvitse välttämättä luoda itse Google-tiliä, vaan voi luoda tuommoinen dummy-tilikurssiajaksi, jos haluat. Mutta on erittäin tärkeää, että te luotte, tai siis kirjaudutte käyttäjätunnuksella tänne päiväkirjaan, sillä vain ja ainoastaan sellaiset kommentit ja kirjoitukset ja muut, mitkä on rekisteröityneet tänne muokkaushistoriaan, versiohistoriaan tänne, on relevantteja. Eli täällä näkyy, että minä olen mokannut tätä tässä näin. Ja jos ei sua ole täällä listassa, niin sä et ole tehnyt tätä tehtävää. Eli pelkkä anonyymi muokkaus, niin ei se kytkeydy sinun anonyymistikin muokata, mutta siinä ei ole järkeä, koska silloin sitä ei ole tehty. Eli materiaalia tutustukaa ja sitten keskustelkaa kommenttityökalussa. Suomessa olette löytänyt 2 yhteistä teemaa tai tämmöistä ideaa tai kysymystä, että kirjoittamaan sitten tätä luentopäiväkirjaa ja vähintään 1500 merkkiä. Ja täällä on tabula rasa, mistä homma lähtee liikkeelle. Ja jokaisesta luentopäiväkirjasta saa sitten semmoisen hopeisen tämmöisen luentopäiväkirja-osaamiskeiman, josta mä kohta kerron enemmän. Eli täällä on 5 eri luentopäiväkirjaa ja jokaisesta tehystä saa sitten hopeisen, mutta nyt puhun läpiäpäin. 2 on maksimi, eli 2 pystyy saamaan näistä muuten te tekisitte vaan pelkkää luentopäiväkirjaa. Niin mä oon rajannut pikkusen, mutta siitä enemmän täältä. Eli tässä näkyy näitä soittolistoja eri teemoista. Monilukutaidosta on kirjastottu Vimeasta, mutta muuten nämä on YouTubessa nämä jutut. Ja näitä kaikkia rallata läpi, mutta jos kiinnostaa, niin toki nämä voi kaikki katsoa. Sitten on tämmöinen viiva täällä ja ihan alimmaisena vapaavalintainen aihe. Tässä saa otsikko vääräntisellä temppuilla. Ei ole vielä linkkiä. Eli se on semmoinen, jossa itse päättää, mistä te kirjoittaa. Te kirjoittaa vaikkapa Ahmontin peruskoulu tai joku muu teema. Se on up yours, niin kuin Mattilainen sanoi. Tässä on kuitenkin nämä niin sanotut ajankohtaiset teemat, eikä mitenkään hirveän teoreettisia, kun sen verran suomutunut silmiltä, että mun ihan turhaa teille lähteä teoriaa tykittämään. Se pitää ujuttaa toinen rivien väliin muulla tavalla.
Sitten webinaarit, eli missä nyt niin tässä webinaarivälilehdessä kerrotaan, että webinaarialusta on tämä Adobe. Siihen on saatavana ohjelmia iOS- ja Android-käyttöjärjestelmille, eli vaikka kännykällä myös kytkeytyä tähän webinaariin. Ja nämä kaikki webinaarit, mitä tässä poristaa yhdessä ja erikseen, niin nämä tallennetaan. Eikä sen tyyli ole se, että en pistä tallenteita mihinkään salasanan taakse, vaan jos jaksan, niin exporttaan ne tuolta Adobe Connectaa YouTubeen, että ne on helpomminkin vielä saatavana, mutta mikä vähintä, niin ne on täällä Eliademissä linkkeinä. Nämä, mitä me tässä keskustelemme sitten kollegoille jaettavaksi tai sitten muuten tulevaisuuden turvaksi, että jos ne jotakin irtoaa näistä webinaareista. No, näitähän on varsin vähän näitä webinaareja, että näiden avulla ei aivan valtavasti pysty tätä kurssin toteutusta paikkaamaan ja tukemaan. Niin voidaan melkein todeta niin, että pikemminkin vuorovaikutus tapahtuu tuolla Eliademyn keskustelutyökalussa. Siellä on eri aihepiireille on tehnyt noita teemoja. Sitten tässä kurssin Facebook-ryhmässä ja muissa aihepiiriin liittyvissä ryhmissä. Jos vaikka kirjoitat kysymyksen vaikka iPad-opetuskäytössä ryhmään, niin se saadaan räkättyä sieltä osaksi tätä kurssihommaa sillä, että hashtagin Dime2015. Eli kun joku naksauttaa hashtagia Dime2015, ja jos on nyt asianomaisten ryhmien jäsen, niin se näkee nämä kaikki viestit, mitkä on tuolla hashtagilla avattu. Sitten tuossa Insta, niin jos siellä jakaa jotain Dime 2015, niin saa pistettyä hommia pakettiin. Esimerkiksi Instaa on yritetty graduryhmässä käyttää niin, että jos löytyy mielenkiintoinen kirja tai lähde, niin sitä voi sitten jakaa häsällä tai muita vastaavia. No mitä sitten aiheita näissä webinaareissa voisi olla, niin tässä kurssiesittely ja luentoaiheet teemassa nyt tässä tällä kertaa. Sitten toinen, joka tuossa on muutaman viikon päästä, niin siinä on ajatellut, että voisi olla tuommoinen sovellusteemana, eli esittelen siinä esimerkiksi näitä ohjelmointiin liittyviä välineitä, että miten ne toimivat ja tällä lailla liittyvää tehtävää ja näin. Ja muita tämmöisiä sovellusjuttuja. Toki sovellusena tehdään niitä pystyy yhteen webinaariin tuntiin. Sitten kolmas webinaari, niin toisin kuin kurssikuvauksessa alun perin kuvattiin, niin ei ole semmoinen, että te esittelette omia näin muuta, mutta häjissään piti jotakin silloin keksiä, että mitä ne voisi olla, vaan pikemmin, että kertausta ja esimerkkejä. Eli kerrotaan hieman, että mitä tässä nyt kesäaikana sitten, jos te kesällä teette tämän loppuun. Mitä tulee tehdä, ja käydään edelleen läpi jotakin sovellusesimerkkejä ja sitä, että kuinka tuottaa itse oppimateriaalia vaikkapa eri palveluiden käytöstä. Miten tehdä tämmöisiä screencast-videoita ja muuta, niin se on yksi kans teema tuolla tehtävissä, niin miten semmoisia pystyy tekemään. Mutta käynpä tässä välissä kun ollaan puolessa välissä, niin mä pikkusen tätä jututtamassa täällä vieläkö pätki Päivi 2, tosi paljon jää kuulematta. Milloin tuo, onko jo aikaleimaa? Aikaleimaa ei oo. Pätkiikö? Pitääkö vaihtaa paikkaa? No nyt tämän langat, kun tämä kone, että sekin voi aiheuttaa pätkimistä. Se on mun monitoritablet. Uhu.
Okei. Suoritukset ja luentokalvot, niin joo, hyvä kysymys tuo. Miten pääsee tuonne sivulle? Sehän on hyvä kysymys. Katsotaanpa sitä tuossa kohta puoliin sitä. Eli minäpä nappan tuosta onnettomasta kiinni. Tuosta noin. Mä käyn hakemassa kuulokkeita. Mä kuuntelen tuosta samalla tabletista, että mitä menee läpi. Hetkinen, järjestää. Okei. No niin, näin ja sitten on. Ja tabletti täällä. Missä se on kuulokkeet? Aha, kantit oikein. No. Tämä on aina vähän tämmöistä kikkailua. Nyt kuuluu ainakin hyvin. Joo. No niin, okei, eli mulla nyt on tuo tabletti tuossa. Järki lähteekö kuulee viivästyttynä oma ääni? Joo, okei. Näyttää se vähän riittävän isolle, niin mä kuulisin tuosta päästä, mutta nyt se on se korvilla ihan alkaa järkeä tosiaan särkeä. Huhu. No niin. Okei. No niin, tuonne laitetaan. Joo. Leena kysyy tuossa Tyhmiä luentopäiväkirjasta, niin se on semmoinen, mitä mä syksyllä, niin ei pitää pistää tuo äänivoimakkuus pois tuosta monitorointikuulokkeesta. Kuuluu ainakin pienille häiritsee niin valtavasti. Kysymys on siitä, että kaikki kirjoittaa samaa päiväkirjaa. Eli se on täysin kollaboratiivinen juttu. Mä kokeilin sitä tuossa avoimen kurssilla viime syksynä ja se toimi niin hyvin, että mä otin sen käyttöön sitten myös päiväopissa. Niillä tehtävänä on vaan ollut se, että he tekevät mielipidekirjoituksia. Voittaa rustata paikallisen sanomalehen yleisosasta palstalle kirjoita semmoisella ukaisilla, että jos ne pystyvät sen saamaan lehteen, niin mä ostan reippalla 100 eurolla kahveja ja pullalla juttuja nulle. Tämmöinen veto käynnissä. Minun teesi on se, että eivät saa lehteen kirjoitusta julkaistua, ja teesi on se, että saavat. Mutta anyway, idis on se, että ei ole mitään järkeä jokaisen tehdä semmoista puolivillasta pakkokirjoitusta, vaan keskustelette asiasta ja löydätte yhteisen näkemyksen, josta muodostatte sen kirjoituksen. Ja siitähän kaikki oppii paljon enemmän kuin siitä, että jokainen tekee itsekseen jotakin aivan tyhjän päivästä. Se on se idis siinä hommassa, mutta se ottaa se nyt se niskasta kiinni osoite. Eli täältä laitan se tänne myös tänne weblinkseihin. Add link. Tuosta ja Elia Demy. No. Niin se on nyt tuossa vasemmassa reunassa pysyvästi. Niin tuosta osoitteesta kun saatat, niin sä pääset Elia Demyyn, ja jos et ole kirjautunut, niin sun täytyy sitten
Sitten tuota, okei, Tiina kyselee vielä. Eli luentopäiväkirjaan liittyen keskustelu käydään Google Docissa kommenttityökalussa. Eli se tavallaan siinä työkalussa kehitetään sitä sisältöä siihen liittyen. Mutta entä kun toinen haluaa keskustella, niin se on viivästyä, se on asynkronista keskustelua. Eli se ei ole semmoista keskustelua, että teillä on puhelin korvalla ja näin, niin se täytyy jonkun pitää alulle se keskustelu. Mä voin olla siellä teitä sparraamassa vähän siinä hommassa. Se ei ole semmoinen keskustelun muoto, että teidän on pakko keskustella, vaan pikemmin teidän on pakko kirjoittaa se muistio. Eli keskustelu on vain väline, jonka avulla tuetaan sitä kirjoittamista. Jos se teillä synny järkevällä tavalla, katsotaan näitä niin pää tuolla käsillä. Järkevällä tavalla keskustelua, niin on maailmanloppu. Mutta se on maailmanloppu, jos teille ei synny sitä luentopäiväkirjaa, josta te voitte osoittaa sen oman osuutenne siitä. Kohta näette noista osaamisleimosta, mitä ne nyt on, näitä mitaleja tai pätsejä tai whatever, niin että mikä siinä on juju. Mutta Eliademyn tosiaan, niin joo, Erika, joo, ilman muuta, nehän on ihan perusbasic on, ja viime vuodeltakin on juttuja, niin mä voin niitä kanssa linkitellä, lonkutella tuonne. Ja esimerkkejä webinaarien ulkopuolellakin, että mä nuo sovelluspuolen tehtävät, niin rakentaa, ne on vielä kesken, mutta koita rakentaa niin, että siellä on joka teema-yhteydessä on nämä linkit jonnekin YouTubeen tai Vimeoon tai muuta, missä on tutoriaaleja jonkun asianmukaisen sovelluksen käytöstä. Että te oppisitte siihen, että se ei ole se puhuva pää niin kuin meikäläinen, joka kertoo, miten sovellusta käytetään, vaan siellä on aivan turkasen paljon valmiita, hyviä vinkkejä, tämmöisiä run-through-tutoriaaleja. Niin tässähän niin tuntee olonsa pikemmin niin työttömyysuhan alla olevaksi, että kun siellä on kaikki valmiita. Mutta se onkin johtanut siihen, että mä oon muuttanut näitä kursseja, niin kuin tätäkin, niin lisään niitä on pirullisemmaksi. Ei me täällä harjoitella niin kuin foldausta tai PowerPointin kolmion piirtämistä, vaan paljon monimutkaisempia juttuja, on olemassa niin hyviä valmiita vinkkejä, neuvoja, miten homma tehdään. Mitä animaatiosovellusta käytetään? No, voisi sanoa, että riippuu vähän sinusta. Se riippuu vähän sinusta, että mitä sovellusta käytät, mutta mä laitan muutamia arkkityyppiesimerkkejä. Että se animaationkin voi tehdä niin monella tavalla, että itse mä nykyään tykkään ajatella, että animaatio tehdään ohjelmoimalla. Tavallinen Gmail-tili riittää. Joo, riittää. Sä oot kirjautunut Gmaililla, niin se riittää.
Eli alimmilla tasoilla nyt tämmöiset yksittäisten sovellusten käyttöharjoitukset. Eli sellaiset, joita ei kytketä mitenkään opetuskontekstiin, vaan harjoitellaan vaan, että no, miten se animaatio saisi tehtyä. Niin tehdään joku animaatio, joka tehdään ja okei, siitä saadaan pisteet kotiin. Niin 8 tällaista sovellusharjoitusta tai keskusteluaitemia tuolla someympyröissä ja muualla, niin ne tuottavat sitten yhteensä yhden hopeatason osaamismerkin. Ja saadaksesi kultatason osaamismerkin, sun täytyy kerätä 4 hopeatason merkkiä. Taas kun sä saat yhden kultatason merkin, se on merkki siitä, että olet päässyt kurssiin. Mutta kun jotkut haluaa sitten ahmia, että voi mahdoton, niin 2 kultamerkillä saa yhden platinamerkin. Ja niin paljon kun näitä kultamerkkejä keräät, niin mä voin myöntää sitten taas platinamerkkejä. Ja platinalle on tarkoitus tehdä joku tämmöinen mikäli Uber-osaaja, joku supertaituri, joku tämmöinen leijonaleima. Ja noille muille sitten, niin jos aika ja tupakia riittää, niin koitan tehdä sovellusteemakohtaiset pronssimitalit, että saat oman osaamismerkkikokoelmaasi merkki, että olet tehnyt vaikka sarjakuvan ja olet tehnyt animaatio ja muun. Ja nämähän on täysin vaihtokelpoisia avoimia merkkejä, eli nämä ei ole tuon Diskentumin Patch Factory yksityisomaisuutta. Ne on standardeja, jolloin niitä voi käyttää missä välineessä, joka tukee näitä Open Patch. On tulevaisuutta niin sanotusti. Esimerkiksi meidän monialaiset opinnot luokanopettajakoulutuksessa niin tullaan rullaamaan jo ensi syksynä niin, että kun tieto- ja viestintätekniikkaa integroi opetettaviin opintoihin, niin niistä saa sitten näitä leijonaleimoja, eli näitä patcheja. Ja sitten kurssi on ohi, niin katsotaan, että minkälaisia patcheja on kukaankin saanut, ja niistä sitten muodostuu se kurssin hyväksi koettu suoritus. Vähän samalla tavalla kuin tässä. Eli mä tavallaan harjoittelen teidän kanssa tätä hommelia. Ja voin kertoa, että ei ole pientä kärryä, miten tämä toimii. Väline on ja idea on ja tätä on yhdessä suunniteltu meidän parin muun opettajan kanssa. Ollaan aivan intopinkeinä innossa, että nyt mä teidän kanssa tätä kokeilen. Ja kuitenkin se, että sä teet esimerkiksi, jos sä teet vaikka tuommoisen oma opetukseesi tai sun arkeen integroidun projektin, siis toteutat sen, suunnittelet, sä saat suoraan siitä yhden kultamitalin. Niin sä haet sitä minulta sitten tuolta Patch Factorysta sitä hyväksyntää, että saat sen osaamismerkin. Ja sulla on tositteena sitten se, mitä sä oot tehnyt. On se sitten YouTubessa video tai joku muu dokumentaatio, niin sitä vastaan sitten saa. Eli aina kun sä haluat lunastaa jonkun merkin, niin sitä täytyy erikseen hakea. Ja saapa nähdä, kuinka monta milliä mulla sormet kuluu, kun mä sitten rupean niitä jollakin menetelmällä myöntämään niitä merkkejä. Mutta anyway, se on toinen murhe. No, ensimmäinen tapa läpäistä kurssia on se, että sä teet 4 hopeamerkkiä. Eli sä voit tehdä oman työskentelysuunnittelun, joka koostuu siitä, että sä suunnittelet, mitä sä kurssilla yleensä teet. Sitten sä voit tuottaa oppimateriaalia, eli esittää vaikka kollegoille tai jollekin naapurin mummolle tai muulle, että miten käytetään jotakin, vaikka sarjakuvasovellusta. Teet siitä oppimateriaalia. Kuvakaappauksin, videokaappauksin esimerkki. Luentoreflektiot, siitä tulee 1 hopeamitali per reflektio aina 2 reflektiosaakka, tai tämä päiväkin. Sitten tuo projekti suunnitelmatasolla, jollei sulla on mahdollisuus toteuttaa projektia, niin pelkkä suunnitelma, että nämä suunnittelet, miten sä integroit jotakin sovellusta oppimistilanteeseen, niin se oikeuttaa saamaan hopeaa. Eli jos sulla on vaikka opettajana ja kesälomaa puskee päälle, mutta sä kesäaikana suunnittelet, miten sä rupeaisit tekemään pikkuniliviesten kanssa sarjakuvia. Niin sä suunnittelet, että näinpä sarjakuvia tehtäisiin ja raapaset itsellesi hopeamitalin. Eli periaatteessa jos sä tekisit demon, miten sarjakuvia tehdään, eli oppimateriaalia siitä, suunnitelman,
suunnittelit oman työskentelyä ja tekisit luentoreflektiota 1 kappaletta, niin tämän kurssi on suoritettu. Taas, jos sä haluat tehdä pieniä harjoitteita mahdollisimman monista sovelluksista, että sä pääset jyvälle, että mitä kaikkea on, niin silloin sä menet esimerkki 2 mukaisesti. Eli otat vaikka 8 sovellusta, josta saa sen yhden hopeamitalin verran pätäkkää. Ja sitten voit keskustella, lärpättää muiden kanssa tuolla Facebookissa ja kurssin foorumeilla ja muualla. Ja saada sieltä kans 8 pronssitason merkkiä, joka vastaa yhtä hopeaa. Ja sitten tehdä yhden luentopäiväkirjan ja suunnitella sun kurssiajan työskentelyyn. Niin Chadam kurssi on läpäisty. Tässä on esimerkkejä tavoista, miten voit. Ja sitten, jos on aivan kerta kaikkiaan intopinkkejä, niin sitten voi ruveta näitä keräilemään näitä kultamitaleita vaikka kuinka. Ja sitten mä myönnän näille kellokkaille, jotka tähän haluaa, niin sitten semmoisen TVT-veljeskunnan yli Papittaren tai Velhon mitali, joka oikeuttaa ilmaisiin pullakahveihin tai olueihin tai muuhun aina kun törmätään tai menet yhtään mihin tahansa. Eli se on semmoinen supertaso. Eli mahdollisuuksia on monia. Ja täällä on nyt näitä rajoitteita. Eli pronssitason tehtävissä, niin sä voit vaihtaa vain 2 kertaa 8 pronssitason tehtävää hopeamitalleiksi. Eli käytännössä tarkoittaa, että vaikka 16 sovellusharjoitusta tai 16 tämmöistä keskustelupakettia, jossa sä oot saanut aikaan jotakin pöhinää, niin voi vaihtaa. Että ei käy niin, että esimerkiksi pelkästään keskustelee jossakin Twitterissä ja Facebookissa ja kurssifoorumilla, eikä tee yhtään mitään näitä hankalempia työskentelysuunnittelua, luefektiota, materiaalin tekua, projektia tai mitä ne nyt ikinä onkaan. Ja sun on pakko ottaa 2 hopeatason juttua, että nämä saa sen kultatasolle eteen. No, pronssitasolla on nyt sitten näitä no kysytään vielä tässä välissä ennen kuin rupasta höpiseen, niin projektisuunnitelmia saa tehdä vaikka 100 ja saa tehdä paremmin. Ei ole rajoitetta projektisuunnitelmilla, että se on hyvä asia vaan, jos sä integroit teknologiaa oppimiseen ja opetukseen. Mä en siitä rankata. Luentoreflektioita on siksi vain 2 kappaletta sallittu, että ei vetetään sen niitä hopeajuttuja pelkillä luentohommilla, kun luentoja on kuitenkin, tai niitä teemoja enemmän kuin 2. Siinä on sellaisia kurssiarvostella-asteikolla hyväksytty, hylätty, eihän näitä elukakkaan pystyisi näitä juttuja arvioimaan. Varsinkin nyt, kun on niin leviää joka suuntaan tämä design miljoonaa eri. Olen joskus katsonut opiskelijat, kun ne tekee niin hienoja juttuja. Nytkin nuo samalla kurssilla niin yksi ryhmä, ne on nuo tällä hetkellä, mitkä on D-periodissa, niin on semmoinen tehtävä, että ne on niin hienoja juttuja, että mä yhdellekin porukalle sanoin, että voi harmikois arvostella, että saa sitten tällä seisomalla vitosen siitä tehdä hommasta. Ei. Hyväksytty hylätty. Se on Henna Marilla on jos loppuu lukuvuosi kesken, niin sä voit ottaa jatkoa tälle kurssille. Eli pistemäisesti voidaan sopia, että opinto-oikeus ei pääty, vaan sä vetäiset syksyllä sen projektin. Jos sä haluat tehdä projektia ja se ei keväällä tehdä, niin teet syksyllä. Annetaan merkintä sitten, kun maa jäätyy. Ei se niin vaikeaa. Sun täytyy vaan itse huolehtia siitä, että kun opinto-oikeus on rajattu avoimessa yliopistossa, kun se on sinne Oodiin syötetty aina. Tänään koitin jatkaa just syksyllä. Tämän tietää. Niin se oli jo kaiken maailman byrokraattijärjestelmissä. Se oli jo napuloitu
siihen päättymään, kun ajatushan on avoimella yliopistolla, että tämä tehdään toukokuun aikana, touko-kesäkuun aikana tämä kurssi. Mutta mä jo veivasin tämä, että mikä se todellinen aikataulu on, kun on katsoa aikaisemmin kurssilla, että tämä olisi hyväksi, jos on pitempi aika, että monella jää muuten kesken. Koska se on se hurskas toive avoimesta meidän talouden kannalta, että mahdollisimman moni teistä tekisi tämän kurssin maaliin saakka. Sitten olen koettanut kehitellä kuin alkemisti kaikenlaisia eri tapoja. Pystyy motivoitumaan semmoinen, joka on guru, ja sitten semmoinen motivoitumaan, joka kokee epävarmuutta tämän tietoviestekniikan tai digitaalisen median äärellä. Ja siinä kun koetaan kahta herraa palvella, niin siinä helposti repiä kahta. Eli on käynyt tässä aikaisemmin, että on koettanut liian kunnianhimosta ja sitten siitä on pudonnut osa opiskelijoista kärryn kyydistä pois. Mutta nyt tällä pronssimitallihommalla mä koitan mennä sinne suuntaan, että se pienillä keveillä harjoituksilla pystyy niin kuin rullaamaan itsensä. Tai sitten sillä, että keskustelee ja porisee, että ei välttämättä tarvitse tehdä harjoituksiakaan niin jos siellä sukkaa. Jokainen voi mennä niitä väyliä pitkin, mitkä on itselle luontia, kun me ollaan niin erilaisia. Joo, jos on ummikko, niin pronssimitalleilla ja mitalla voi harjoitella, mutta ei tarvitse välttämättä ottaa satsia pronssimitalleja, vaan voi ottaa sitten niitä hopeamitalleja suoraan, eli tehdä niitä luentoreflektioita ja muita siellä olevia juttuja. Jos sä tekisit vaikka 3 hopeamitalia, eli suunnittelet oman työskentelyn kurssin aikana ja vaikka 2 luentoreflektiota, sitten 8 pronssia, niin silläkin saa kurssille. Eli 8 sovellusharjoitusta. Mahdollisuuksia on monia, mutta pikkusen on tehnyt tuommoista karkeaa vastaavuutta nulla, ettei aivan desimaalin tarkkuudella pysty vaihtamaan näitä mitaleja. Muuten menisi se kauppaaminen niin sata hankalaksi. Täytyy olla kuitenkin karkea se vaihdantakurssi. Joo, ja jos se projektia ei saa tehtyä, niin että kokeilet sitä varsinaisesti sitä projektia, niin sä voit tehdä se suunnitelma, ja suunnitelmalla saa jo pronssi, eli hopean. Eli toteuttamalla saa suoraan kultamitalit. Jos suunnittelet ja toteutat, niin kultamitalit pomahtaa kouraan. Jos vain suunnittelet, niin saa hopean. Eli jos sä saat muuten kultamitalin, ja vielä toteutat suunnitelman, niin se on 2 kultamitalia, ja sillä saa sitten tämän platiinan. Johanpa mahtaa. Ja platiinat, että aina kun meikästä näkee jossakin, niin mä tarjoan oluen, kahvin, siiden, limuukan, mitä ikinä onkaan, kun vaan mitalin lyö eteen. Nyt sitten seuraa tietenkin se jatko-ongelma, että miten näistä pidetään kirjaa, että mitä kullakin on, mutta onneksi tuo Batch Factory puoli hoitaa Joo, mitalien kerääminen on niin kuuma juttu, että sitä opetushallituksessa ja opetus- ja kulttuuriministeriössä etsitään joidenkin rupelihattujen toimesta, että tulevaisuudessa osa-arviointi perustua osaamisen arviointiin tämmöisinä nyt tasoina. Nyt tässä tasoajattelua hirveästi on, että me viittinyt osoittaa sormella, että joku on pronssitaso, sovellusosaaja, joku hopeataso, joku kultataso, että nämä niin vähän, ei ole niin vaikka se, että sä pronssitaso animoi ja hopeataso animoi ja kultataso animoi ja semmoista askelusta ei nyt tässä ole, mutta semmoinenkin voisi olla, mutta se on tosiaan tuolla nämä, mikä Helsingissä koko ajan kokoustaa, eikä asu tää Jumalaselien takana, niin mielestäni nekin olisi vähän jo tämmöistä hahmotellut. Ja myös tähän Eliademy on kuullut juttua tuolla IT-kouluttajien piirissä, että tähän ollaan integroimassa näitä
patcheja, näitä mitä oli enemmän open patcheja. Eli myös tämän kurssin puitteissa voisi integraalisti tästä oppimisympäristöstä pamauttaa näitä mitalia. Ja nyt se on integroitu tuohon Optimaan, missä teillä nyt on vain linkit tänne, koska meidän henkilökohtaisesta syystä voi käyttää 90-luvulla suunniteltuja oppimisympäristöjä. Se ei vaan toimi. Joo, Opossa voisi toimia komiastikin. Se saattaisi toimia, ja just näissä, missä ei arvioida, niin kuin tämä kurssi on yksi sellainen esimerkki, että on aivan valtava paine tuossa päiväopetuksessa, niin saa aikaan tilanne, että kollegat ottaisivat käyttöön näitä TVT-välineitä, mutta myös niin, että opiskelijat toisivat niitä ideoita sinne monialaisiin aineisiin ja muihin aineisiin kuin näihin TVT-juttuihin. Että tämä on ehkä semmoinen väylä tosiaan tämä, että mitalit sataa, mutta sadellaanpa takaisin tuonne Chromeissa, kunhan se nyt oli se. Niin täällä nyt on linkit sitten aina tehtävätyypissä niin tänne Edmodon työkaluun täällä. Ja täällähän nyt sitten, kun mulla on tässä nyt vaikka tämä jakaminen näin, niin täällä lukee, tähän mä ehtin vähän kirjoittaa, niin täällä on, että millä ehkäjä saa lunastaa, että ehto yksi, että videot, että on jakanut jonkun videon YouTubessa, siellä on häsäädimeen 215. Niin okei, sillä saa ja sitten täällä mä voin vastata, että okei, olen jakanut video YouTubessa. Osoite on www.youtube.com ja sitten kun mä submittaan tämän, niin mulla on vaan tähän tehtävään vastaan. Taas sitten näen tämän opettajana on joku vastannut tähän jakamistehtävään. Ja vielä toistaiseksi niin en tiedä, että meneekö se sillä lailla, että sun pitää sitten lisäksi vielä sieltä Patch Factorista pyytää sitä mitalia saamaan, vai voinko mä sen jotenkin suoraan antaa. Ilmeisesti täytyy pyytää. Eli mä sitten tähän vastaan ja sanon, että okei, voit käydä pyytämässä tätä mitalia. Mutta tällä Eliademyn sisällä pystyt raportoimaan. Tässä on vielä vähän niin sanottuja tämmöisiä aukkokohtia tässä toteutuksessa, johtuen siitä, että välineet on huomattava uusia. Tuolla näkyy, että submit is waiting for create. Mutta elämä on semmoista, että mä tuolla ITK:ssa, kun puhuin pelillistämisjutusta, mitä on aina kursseja tehnyt, että kysymys on vähän siitä, että näillä kursseilla niin on sitten päiväopinnoista tai avoimen yliopiston kurssista kysymys. Ja mulla on vähän semmoinen tyyli, että mielellään hyppää kanssa lentokoneesta ilman varjoa. Sitten katsoa, että miten pahasti lätsitään maahan. Eliademyn käyttämisestä on ohjevideoita olemassa, mutta minkälaisia ne on, niin ne eivät sellaisia, jotka palvelee kohderyhmää, joka OT-llä on esimerkiksi. Eli aina voi niin kuin tehdä esimerkiksi vaikka suomen kielellä tai varhaiskasvattajille tai täydennyskouluttajille tai opoille tai whatever. Eli kulumaa voi muuttaa miljoonasti. Eli näissä kuviossa ei varsinaisesti. Ella ei pidä paikkansa. Se on virhe. Se on meikäläisen virhe. Ei pidä. Ostamo paikkaansa. Olen tehnyt niin valtavalla kiireellä tätä nyt kun on samaan aikaan semmoinen, mikä lukio-opettajilla on se, että pitää yliopistoskirjoja sensoroida ja tarkistaa monilla. Samaten kollegoilla on täällä, mitkä opettavat äidinkieltä, mutta mulla itsellä on läjäkaneja ja kadioja ja tämmöisiä oppareita, mitkä pitää saada nyt just nyt lentämään, niin se on sitä pienehköä kiinni.
kiirettä tässä mutta kiire on terve. Hyvä. Hyvä, niin on vähän joo, selkokielisiä ohjevideoita erityisoppilaille. Tuopa on kyllä hyvä, erittäin hyvä idea. Bueno, tuo mä nappaan heti ensi syksynä Kapeda-opiskelijoille TVT-kurssi, niin perhana mä pistän anteeksi, mutta niin innostun, niin pistän ne tekemään just tuommoista selkokirjaa, ja on se sitten videota tai mitä tahansa. Tuo onkin hyvä ajatus. Hyvä ajatus tuo on. Joo. Sitten niin. Täällä vielä harjoitustehtäväthän tässä nyt nämä mitä oli, ja täältä löytyy ne kuvaukset, mutta ei täällä monessakaan vielä sitä ole, eli pitää tätä vielä väkertää, ja tosiaan tehtävien palautukseen yhteys niihin mitalleihin, niin siis se selviää vähän tarkemmin itsekin Batch Factory. Sehän ei ole kallis tuote, että jos kouluun halutaan ottaa käyttöön, niin yhteystiedot pitää laittaa opettajasta selostettua. Ja sitten ilmoituminen. Niin tämä tosiaan toimii toukokuun loppuun saakka. Jos tiedät jonkun kollegan tai kyllä kaverin, niin ei muuta kuin torppaan sisään, vaan jossakin vaiheessa mulla ratkee saumat, jos täällä on joku 1000 opiskelijaa, mutta jokaiselle myöntää kaiken platinamitaaleita. Itse tämä Eliade-myyjä, nämä keskustelukanavat ja foorumit, niin ne kyllä jaksaa kantaa enemmänkin kuin tämä 150, joka teitä oli ilmoittautuneet, joka se on ennätys absoluuttisesti näillä kursseilla, ovat niin kuin koskaan. Että kiitos teille. Projektityön kohdalla linkki ei tuonut. Joo, se on kesken. Kesken on se homma. Eli no tehtävien tarkemmat kuvaukset, niin ne on ihan ensimmäisiä lukuotta, mutta ne on täydellisesti vaiheessa. Eli siihen ei vaan kaikkea kerennyt tekemään. Mutta mä nyt ne värkkään tässä vapienoilla simaa ja munkkia syöden ne hommeli paikalle, eli se ei ole big deal niin sanotusti se homma. Onko teillä kysymyksiä mielessä, huolia, murheita? No, tuossa pikkusen propagoida vielä. Joo, se näkyy aina pimeäksi. Se on se, tämä mäkin tilanne on kyllä, mikä mulla nyt tässä on tämä työkone. Tämä on vähän eläköitymässä, tämä MacBook Air, vaikka ei ole muutaman vuoden vanha, mutta kyllä siellä on koneet niin valtavassa käytössä, että kohta tulee tälle seuraajalle. Näppäimet irtoilee ja muuta. Okei, täällä Twice nosti kättä ylös. Se on uuden hinta. No patchit, niin mäpä pikkusen patch-hommaa, kun se nyt tuntuu vaan huulilla, niin avaan tässä, niin katsotaan paljonko se Firefoxissa nyt tuo Nexon Factory. Katsotaanpas. En muista mikään sanaa. Patch Factory. Invalid username on patch. Voi rähämä. No täälläpä on kuitenkin tämä on se oikeasti tuotettu tuo suomeksi vielä. Eli tämä Patch on semmoinen sovellus, että saatiin rimoja, niin ne ilmestyvät tämmöiseen työkaluun Passport, joka on helppo käyttöinen simppeli väline, josta sä voit jakaa sitten linkkejä esimerkiksi LinkedIniin tai Facebookiin tai muuhun, että mulla on täällä tämmöinen leima. Katsotaanpas, mä avasin tuosta tiliin. Tämä on nyt siis niin sanottu opiskelijan näkymä, mitä se voi
Millainen sieltä putkahtaa. Okei, eli nyt mulla on tämä Passport, joka ihan tuli terältä, niin mä ikinä nähnyt tätä. Mä oon vaan kuullut erilaisissa näissä Open Patch-esityksissä, että on tulossa. Nyt mä voisin tuoda tänne merkkejä. Mozilla Backpack eli se, missä alun perin nämä osaamismerkit, se oli niin valtavan vaikea käyttää, että en ensinkään hopsannut, että miten se toimii. Mutta omat merkit, niin tänne niiden merkkien pitäisi tulla suoraan tuolta. No niin, ansaitaanpa tuosta ensimmäinen merkki. No niin. Merkin tiedot. Varmaankin. Onko käytössä? Onhan se on. Ainakin näin. Mitä on? Haluan tallentaa merkit yhteen. Näitä hakea. Noin, nyt mä pyydän itselleni tämmöistä merkkiä. Vähän kielet sekaisin tässä. Tuo. Okei. Hae merkkiä. Katsotaanpa mitä merkkejä täällä nyt on haettu. Merkit. Okei, täällä on tämmöisiä, mitä mä voisin nyt hakea. Ja Patch Factorylle, niin mä äsken pyrin sisään, niin siellä olisi voinut luoda niitä, mutta ei se olisi teille kertonut mitään se tyhjä väline, luontiväline, mutta täältä te pystyttekin tosiaan niitä hakemaan. Eikä on just näin kertakäisen täydellinen feature, että tässä toteaa samalla, että tämmöinen on tämä ja näin tämä toimii. Mutta mulla ei niitä vielä ole, niitä hyväksyn merkki. No niin, tässä on nyt meikäläisen ainoa merkki. Ja nyt teidän tapauksessa teillä tulee tänne olen tehnyt sarjakuvamerkkiä, olen tehnyt videon merkkejä. Voi olla hyvinkin paljon niitä merkkejä, niitä voitte niitä sitten täällä järjestellä ja pistää piiloon, jos niitä on liikaa. Ja näin. Niin mä nyt haluan jakaa sen, että mulla on Open Patch-merkki. Mä panen tuosta jaa-painikkeesta ja sitten täällä on näitä perussomepalveluita, on Faceria ja muuta, niin jaetaanpa nyt vaikka, no, miksi se on harva? Julkaise ja jaa. Okei, nyt. Jaetaan Facebookissa tuosta. Jee, meitsin eka Open Patch leitä. Kohta meitä on paljon. Ja linkki. No, nyt maailma tietää, että mulla on tämmöinen leima. Voitte linkistä tulla katsoa, että mikä on Open Patch. Tämmöisiä samanlaisia
tälleen, mutta tuolla kurssin tällä Eliademy-ympäristössä siellä keskustelualueella, siellä voi kysyä, tai Facebookissa voi kysyä. Siinä on 2 erityisen hyvää kyselypaikkaa, ja ne on helpompi sitten hitaammin vastata ja ottaa kantaa, että mikä asia on juonella. Ja millä aikataululla merkin saa projektin palautuksen jälkeen? Jos sä teet nyt projektin keväällä, niin kyllä sä juhannukseen mennessä kultaleimamerkin kans astelet kurssi suorittaneena baanalle, että ei siihen nyt vuotta kulu sen merkin saamiseen. Eli alkuperäinen kurssin toteutusaikatauluhan on se, että kesäkuun puoleen väliin mennessä olisi kaikki tehtynä, mutta sen verran itsekin näissä opetushommissa pyrinyt, että ei mulla ole suomia silmillä tämä aikataulun suhteen. Ja täällä on aika paljon opettajia itseensä sivistämässä, niin olen venyttänyt nyt sinne elokuulle. Se ei tarkoita, että tämän kaikkien täytyy elokuulle venyttää, vaan siinä on olemassa 2 kaistaa. Toinen on se, että sä lyöt kaiken kasaan huomenna ja ryhdyt vaatimaan niitä merkkejä. Ja toinen on se, että teet hitaammin ja näin, kun me ollaan erilaisia. Ei ole yhtä kokoa. Joo, Outi sanoo tuolla just hyvin, että homma tosiaan voi aloittaa sillä, että tekee niitä tehtäviä, niin merkit on aivan toissijainen homma. Lasket itse, että paljonko sulla on niitä kuparisia tai pronssisia tai tinaisia merkkejä. Ja sitten lopuksi sä saat tositteen, että sulla on vaikka sarjakuva-aiheinen pronssimerkki ja luentoaiheinen hopeamerkki ja sitten sulla on kurssisuoritusmerkki kultainen ja ei niistä kannata nyt stressata. Ei. Se on vain niin kuin struktuuri, että tämä homma pyörii. Vaihdannan elementti. Ei kannata hirveästi Eli Maria kiinnostaa, miten nopeasti saa, niin kuin sanoin, niin sen saa heti suurin piirtein sen merkki. Joo, ja Maija siellä sulattelee. Tosiaan sulatelkaa sitten, jos ahistaa, niin niitä kysymyksiä tuonne Eliademy-foorumille. Ja jos ei pääse tulille sinne Eliademyyn, niin voi laittaa mulle sähköpostia tai killauttaa, niin mä voin laittaa vaikka tähän kaikkein paras tapa on tai se saattaa tekstiviesti, koska mulla sähköposti on ihan tulossa. Facebook tai tekstari on paras. Mä voin tähän yhteystiedot, jos ei mitään muuta löydy. Eli Jari Laru ja jari.laru@oulu.fi ja Facebook Twitter YV, ne on aika hyviä juttuja ja samoin työpuhelimen tekstiviesti. Puhelinnumero on tähän laite, kun mä tämän julkiseksi nettiin pistän, niin en minä jaksa tähän puhelinnumeroon laittaa. Se on sähköposti, siinähän tulee jo spämmiä hirveästi, mutta työpuhelinnumero löytää, nyt menee aivan höpineksi tämä homma, mutta julkisesti tässä on netissä tuolla Oulun yliopiston sivulla. Meikäläisen tiedolla se sieltä löytyy työpuhelimen numero, niin käytän saman vannin laiska, että mä jaksa sitä tähän copypastata enkä ulkoa muista. Sieltä se löytyy ja sinne tekstariekolaitteessa on aivan kaikki solmus. Mä voin vakuuttaa, että vaikka joku tuntisi, että on pää betonissa ja betoni kuivanut, niin asiat ratkeaa. Mä oon valtavan määrän päiväopiskelijoita, jotka on ollut aivan jumissa näiden meikäläisen hörhölyjen kanssa. On saanut käännettyä positiiviseksi tätä TVT-maailmaa kohtaan. Kysymys on monesti aivan pikkusista rusettisolomusta, jotka on mennyt jotenkin huonosti, ettei saa nykäistyä auki. No panic. Nämä on yksinkertaisia juttuja ja jokainen mitoittaa oman työskentelyn, oman jaksamisen ja osaamisen mukaan. Eli jos sä oot ihan vasta alkaja ja tuntuu hankalta, niin keep it simple. Hyvin pienissä palossa
Tämä mitalitykitys saattaa jotakin ahistaa. Mitä ihmettä se hullu horis. Vielä osaksi sivuaineopintoja. Mitenkä tuo sivuaineopintoja? Se, mikähän aikataulu se mahtaa silloin olla? Tarvihan sinne kirjautua sinne Open Passporttiin. Yes, pitää se kirjautua, mutta se tarvitsee nyt kirjautua. Yhteysteot eivät näy. Joo. Pitäisinkö tuon whiteboardin näkyy? Mikähän siinä on? No, anyway, pistetäänpä vappu liikkeelle. Pari kansalaista on tilastollisesti aina ahistunut, ja niin näyttää nytkin olevan se, että jotkut harmittelee, että mitä ei ymmärrä ja onpa vaikeaa ja hankalaa, mutta se kuuluu asiaan ja se on joillakin se merkki, että oppiminen alkaa. Tieteellisen tutkimusten mukaan oppimisen kannalta on hyödyllisiä esimerkiksi epämääräiset tai pirulliset ongelmat. Ja tässä ollaan jossakin epämääräistä ja pirullisen ongelman välimaastossa tässä kurssidesignissa, että jos mä tekisin teille kurssin, missä harjoitellaan sarjakuvasovellusta ja jotakin hyvin selkeiden video-ohjeiden perusteella, ja tästä saa sitten nopeasti, helposti nopeat, niin ei. Semmoisia kursseja riittää maailmassa. Niitä voi sitten käydä jonkun kalliin konsultin vetämänä, joka maksaa 2000 tuntia, mutta tämä maksaa 20 ja saatte paljon Tanakemman Rautakangen arjen hallinta. Haasteista löytyy voittoja. Voittoon tarvitaan ponnistelua. Tosiaan Faseesta ja Eliademi foorumilta, niin sieltä löytyy lisää mahdollisuuksia porinaan. Turhaan meillä on täällä loputtomiin roikkua, eiköhän tosiaan vielä huomenna käydä pikkusen töissä nokkaa näyttämässä ja sitten ruveta vapun viettoon. Kirjoitan vielä, että hyvää vappua itse kullekin. No. Ja seuraavana pistän tallenteen poikki ja katson tuon linkin tuonne webinaarikohtaan. Kiitos teille osallistumisesta. Muonion muijat. Joo, teillä oli siellä oikein kokonainen luokallinen porukka. Hyvä. Eipä siinä muuta kuin kuulemiin ja vappuilemisiin. Heippo dei.